yhtenyt maa! Porin miitissä paikalla. Kim Shopi, Pori miitissä paikalla. Dear Signia Song, Pori miitissä paikalla. No mun kanavan nimi on Katja Saarinen ja mä oon täällä Pori miitissä. Moi, mä olin jo Lassi, mä tulin tänne Pori miittiin. Eli täällä on aika tuulista, mutta tätä on kivaa. Minä valmis, minä pois. Virveli 88 ja mäkin on täällä. Emmi oikeesti on valmis. Moi, Ketjunen, ja tulin tänne, koska asun täällä ja en tiedä. Emmi osaa. Ei, älä laita tätä siihen. Ei. Ei laita tätä siihen. Et. Moi. Ja Plain J löytyy myös paikalta. Alrighty, yes. Mental Subway, Pori miitissä, lössiä. Joko on nimmari 50. Jee! Älä nuosu siitä! Ei mulla pitää sanottua, mulla sanoo vaan moi! Tossa on nano! No. Moi! Kyllä. Virveli. Moi. Tää on kiva väri. Kiitos. Joo. Ei oikeesti, tää on ihan hullun porukka. Kauhean moni haluu lippikseen, Immari. Se on hieno siinä. No niin, eli kun tuut Tubeconiin ja saat tubettaa ja seudut tosi paljon kirjoittaa nimiä, nimmareita, niin mä näytän nyt helpoimman tapaa kirjoittaa käteen nimmarin. Eli ensinnäkin otat tämän tupin pois, sit sä venytät vähän sitä nahkaa. Et ala tästä kirjoittaa, vaan venytät näin ja siitä sit kirjoitat sen. On huomattavasti helpompi ja tulee siistimpi. Elikkä sattuks toi? Ei. Niin, sä et tietenkään satuta sitä, mutta sä vähän kiristät sitä nahkaa, huomattis? Elikkä toista kertaa. Huomaat sä? Kiristyy. Koska sä joudut kuitenkin aika monta nimmaria kirjoittaa, niin sitten tiedät, että se menee oikein. Näin. Näin. Huonetaan seuraavaksi mentaalisavuket Tubecon. N-Y-T nyt! Mentaalisavuket Tubecon! Kattaa kun päitä. Oi vittu! Se on lähellä jo. Mm.
kosatti, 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 kosatti. Ei vielä, ei vielä. Se tapahtuu. Mun nimi on Ulttis. Joo. Ja mä taidan olla Porimiitis paikalla. Me ollaan Uuna, Milla ja mekin ollaan täällä. Terve, terve! Se on Timppa siitä täältä Porimiitistä, moi! Moikka! Mä oon Pihla, Jade, Aurora, eli Pihla ja De Aurora. Ja mä oon täällä Porimiitissä. Mä sain ihanan sormuksen ihanalta Jadelta. Ja hyvä fiilis, aurinkoinen ja kesäinen. Kiva. No. Jees, Jondera tuli kans Porimiittiin. Täällä on ihan kaunis keli. Mä oon Juju Vlogs ja mäkin tulin Porimiittiin. Elikkä Amppu rulaa ja tulin Porimiittiin. Täällä on tosi siistiä. Täällä on ihan erilainen meininki. Joka miitti on aina erilainen, mutta tässä on tämmönen jotenkin perhetunne. Kukaan ei ole ryntäillyt mitään, kaikki on tullut tosi kiltisti. Ja sit ne on vaan ollut ihan vieressä ja moikkailu. Ei oo sillä lailla hirveetä paniikkiä. Nää on tosi kivoja. Sinä Tuuba TV on mun kanavanimi YouTubessa. Ja tulin Porimiittiin. Luulin, että en tullut, koska mulla on täällä sukulaisia tuolla Turussa päin. Niin, ja ne tuli käymään täällä, joten no, päätinpä sitten vaan tulla. Kyllä mä vielä niiden kanssa ehdin, toivottavasti. Joo, siis mä oon Flatsing ja mä tulin Porimiittiin mukaan. Onks siellä oikein? Hojoo, herra Ullakin on Porimiitissä. Mä olen Lakko, mä tulin Porimiittiin vaan tämän takia. Kato nyt tätä. Tämän positiivisen energian takia ja mikä tässä ollessa käsi puuttuu, silleen voi mitään. Oi! Nyt vedetään reidet paljaksi, vedetään turppa kiinni. Aijataan te! Ei! Aijat, ei! Jaa, kauheita miehiä. Ei oo todellakaan. Ei mitään järkeä. Mä takaa tuosta. Ei, ei, vedät sen kunnolla. Älä vedät samaan aikaan kaikki naiset yhdessä. Vedä nyt. Vedä oikeesti kunnolla. Tällaiset karvat siilee. Eikin tehny mitään tarvosta. Karkkuin tarvonen ampua. Tää tuntuu karvonen. Ei kestä. Tossa muistat sun. Karvoista. Tää menee seinällä. N, Y, T. Nois! N, Y, T. Nyt! Vähän se sattunut, se ei tullut omista. No niin, Ulttis tänne. En puu oikein. Eilisestä kuorsa. En mene. Ulttis! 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 Oh no! Nyt! Ei toi sattunut yhtään. Näytäs. Oi, tää on oi, ihana sile. Ai saa, nyt toi sattui itse. Jää, toi on joku nakkonen, tiedätkö? Se on joku nakkonen. Oh, toi ei sattunut yhtään. Ha ha, suckers!